Joo, mä olen Bertti Marnila Luonnonvarakeskuksesta Jokioisissa töissä ja elintarviketutkija. Mulle tuli hyönteiset tutuksi aikanaan Turussa opintojen yhteydessä. Me aika monet yöt vietettiin siellä kellarissa torakoiden kanssa. Siellä on sokeritorakoita käytettiin aika paljon noissa sähköfysiologian töissä. Hermorunkoja eristettiin niistä ja mittailtiin niistä sitten kaikenlaista. No tässä nämä epelit on sitten mustasotilaskärpäsiä ja kuuluu asekärpästen heimoon, peräisin jostain Väli-Amerikasta, hermeettioita, ja toi paikka, missä me niitä oltiin ihailemassa, niin oli Svenska Lantbruk-universiteetti Uppsalassa. Siellä entisiä elintarvikkeita rosessoitiin sitten näiden avulla. No, hyönteisten mahdollisuudet rehuina, tämä otsikko on vähän hassu, koska nehän on aina ollut ihmisten ja eläinten rehua. Tähän näin. Joo. Joo. Selvä, se oli liian lähellä. Joo. Ja nyt jos me verrataan vaikka kasviperäisiin rehuihin, niin kyllähän hyönteiset, siis nehän on oikeasti kuitenkin lihaa, niin siellä on aminohapot on keskimäärin, ja proteiinit on sulavampia, ja siellä on enemmän sitten näitä rikkipitoisia aminohappoja, mitä sitten on, ja rikkipitoisia proteiineja, joita sitten on suhteellisen niukasti kasveissa. Ihan soijan verosta rehua useimmat hyönteiset ei ole, mutta aika hyviä kuitenkin, ja kitiinistä on myös, kun sitä ei ole liikaa, niin on etua. Ja rasvahappot, no nämä maahyönteiset, niissä yleensä on vähän turhan paljon omega-6 ja vähän liian vähän omega-3, mutta sitä saa ruokinnalla korjattua. Sitten akvaattisissa hyönteisissä, niin siellä on omega-3 ihan kivasti, ja niitä oikeastaan voisikin alkaa kasvattamaan seuraavaksi. Ne tulee sieltä meren mikroleväketjusta ne omega-3. Miksi sitten hyönteisistä näin paljon kohistaan, niin halutaan parantaa ja pelastaa maailma. Nyt kun katsoin näitä kasvukäyriä, nämä on sitten arvioita siitä, että mitä se business tulisi olemaan, niin niissä on usein semmoinen piirre, että se on vähän niin kuin lätkämailla, että siinä on tämmöinen pienempi kulmakerroin ja sitten se kulmakerroin nousee noin. Ja yllätys, yllätys, aina se lätkämailan se taitekohta, missä se lähtee jyrkkään nousuun, niin se on aina nykyhetki. Eli ihmiset on vähän optimistisia. Se ei usein sitä keittoa ei pysty syömään niin kuumana kuin se keitetään. Tuossakin nyt voi olla, että se kasvu jatkuu sitten vähän niin kuin loivempana, mutta tämmöisiä visioita on. Se bisnesmaailma on raaka. Ja sitten, mutta tarve on kuitenkin kova, että meillä ollaan huolissaan ilmastonmuutoksesta eikä ihan syyttä. Sitten tiedetään hyvin soijan tuotannon ympäristöongelmat, että esimerkiksi EU:n alueella, tai siis maailmassa käytetään tuotantoeläinten rehuna vähän yli 1 miljardi tonnia vuodessa. Ja siitä sitten aika iso osa on soijaa. Ja nyt esimerkiksi EU:hun tuodaan kasviperäistä rehumateriaalia semmoinen 30 miljoonaa tonnia vuosittain, ja siitä 80% on soijaa. Se tulee pääasiassa Etelä-Amerikasta ja USAsta myös. Ja nyt sitten soijan tuotannon ongelmat on isot. Käytetään paljon vettä, käytetään paljon näitä torjunta-aineita, maaperä köyhtyy. Haluttaisiin korvata. Sitten toinen iso ongelma on merten ylikalastus. Tästä rehuproteiinista, niin siitä ehkä se on 15-16 miljoonaa tonnia vuodessa on kalajauhoa. Siitä noin 5 miljoonaa tonnia tulee leikkuujätteistä, perkuujätteistä, ja sitten se on se 11-12 miljoonaa tonnia vuodessa, niin se yksisesti vedetään ylös merestä. Ja maailman meristä 1/4 on jo sellaisia, että kalakannat on romahtanut todella pahasti. Muun muassa Pohjois-Atlantin turska, niin on se on enää muistovaa entisestä. 1/2
kalakannat on vakavasti uhattuna ja noin neljäsosa voi vielä hyvin. Hyönteisissä nähdään sitten mahdollisuus myös kiertotalouteen. Ei ainoastaan kalajauhon korvaajana, vaan myös kiertotalouteen laajemmin. No nyt se ympäristöhomma, tai siis toi ilmasto, niin tuossa on nyt mitattu sitten eri hyönteislajien ja sian ja nautakarjan kasvihuonekaasupäästöjä. Ja niin kuin nyt näkyy tuosta, saaks tästä laseria, ei taida saada. Joo, se on tuossa. Siitä. Okei, joo. Joo. Niin näkee, että esimerkiksi toi, jos nyt katsoo vaikka metaanipäästöjä, niin jauhomaton, niin se on aika lailla nolla. Samoin kotisirkalla ja sitten tuolla idänkulkusirkalla. Ja sitten kun vertaa sitten esimerkiksi nautakarjaa, niin sitä tulee paljon. No se on enimmäkseen röyhtäilyä sieltä Pyötsistä. Typpioksidin kohdalla myös, no siinä se ero ei ole ihan niin suuri. Ja sitten kun katsotaan hiilidioksidia, ne tuottaa kaikki. Että aika paljonkin käyttää kotisirkka hiilidioksidia, mutta sitten tuottaa, mutta sitten kun katsoo, että kun otetaan sitten tämä kasvutehokkuus, niin sepä ei enää olekaan huonompi kuin sika. No sitten, eli itsessään hyönteiset ei tuota juurikaan kasvihuonekaasuja, mutta se ympäristövaikutus tässä kasvihuoneasiassa tuleekin sitten niiden hyönteisten rehusta. Eli nyt kun me ajatellaan rehutuotantoa, niin pitää ajatella myös rehu, jota tuotetaan hyönteisille, koska ne on kasvatettuja eläimiä meillä. Ja meillä Katri Joensuu teki selvityksen, jossa hän sitten totesi, että Suomen olosuhteissa 95% kasvihuonevaikutuksesta, ilmastovaikutuksesta, hyönteiskasvatuksessa tulee rehusta ja tuotantotilojen lämmityksestä tai jäähdytyksestä. Lämmitys tai jäähdytys on aika lailla sit hoidettavissa teollisilla symbiooseilla, eli isketään se hyönteiskasvattamo johonkin semmoiseen paikkaan, jossa tuotetaan hukkalämpöä. Esimerkiksi Loviisan ydinvoimalla, sehän olisi ihan loistava, sillä lämpiä aika moni hyönteistalli. Nyt sillä lämmitetään Itämerää. No sitten, vielä muutama vuotta sitten Suomessa ja tänä päivänä vielä Keski-Euroopassa sirkat sun muut kasvatetaan aika lailla kananrehulla. Ja eikä ole hirveän järkevää tehdä kananrehua, jolla sitten syötetään sirkkoja tai jauhomatoja, jolla sitten syötetään taas kanoja. Kanat tykkää, mutta se on kuitenkin tuhlaamista. Me kehitettiin sitten maa- ja metsätalousministeriön rahoittamassa hankkeessa muutama rehuresepti muutamalle hyönteiselle yhdessä Itä-Suomen yliopiston kanssa. Meillä oli tuommoinen hyvä rehuhanke ja tuolla oli sitten meidän koe-eläin. Ja kehitettiin muutama rehuformulaatiota, jotka on kaikki kotimaisista näistä meidän elintarviketeollisuuden sivuvirroista koostettuja. Ja nämä eläimet kasvoivat niillä itse asiassa paremmin kuin kaupallisella kananrehulla. Kasvunopeus oli parempi ja kuolleisuus oli paljon pienempi. Me päästiin semmoiseen 2-4% kuolleisuuteen, joka on kotieläintuotannossa aika hyvä. Siinä Bengt Lindqvist, meidän hyönteisasiantuntija, niin tekee mittauksia. Joo, sitten tämä teolliset symbioosit on semmoinen houkutteleva asia, eli voidaan ajatella hyvinkin tämmöistä systeemiä, jossa on teollisuuslaitos, se voi käyttää puuta tai jotain muuta, tuottaa lietettä, tuottaa ligniinia tai jotain, sitä kasvatetaan, siinä kasvatetaan sieniä, osterivinokas siitäkin, että joku muu arvosieni, joka on itsessään raha-arvosta tavaraa, ja sen sivuvirrat sitten hyönteisille, hyönteiset vaikka sitten kaloille, jotka on kiertovesikasvatuksessa, sieltä sitten arvokkaat rasvahapot saadaan mikroleväkasvatuksesta, sieltä orgaaninen jäte taas kasvihuoneeseen ja tällä lailla näin. Eli tämmöisiä rakennelmia, niihin pyritään. Se on se päämäärä. Sitten yksi ajuri on tämä kalarehun hinta. Ja tuossa on nyt statistiikkaa, kalarehun hinta on noussut. Siis kalajauhon hinta on noussut aika rankasti tässä 2000-luvun alussa pääasiassa sen takia, että vesiviljely
oli maapallon nopeimmin kasvava elintarviketuotannon ala, taitaa olla vieläkin. Ja meillähän kalan kasvattamot on perinteisesti käyttänyt enemmän kalaa kuin mitä ne on tuottanut. Nyt ollaan päästy aika hyvään tilanteeseen. Se näkyy vähän kalajauhon hinnassakin, että se on nyt lähtenyt taas laskuun johtuen siitä, että on opittu käyttämään enemmän sitten soijaa ja kasviperäisiä rehuja esimerkiksi lohien kasvatuksessa. Tällä hetkellä se hyötysuhde parhaissa kasvattamoissa on aika lailla niin, että 1 kilo kuivarehua tuottaa 1 kilon tuoretta kalaa. Siinä kuitenkin olisi varaa, noi palkokasvit esimerkiksi, ne ei sula niin hyvin, siellä on antinutrientteja, ja haluttaisiin vähentää sitten sen villikalan pyydystystä kalan kasvattamoiden tarpeisiin. Tällä hetkellä maailmassa on aloitettu teollisen mittakaavan toiminta. Isossa-Britanniassa oli tämmöinen AgriProtein-niminen yritys, perustettiin vuonna 2008. Heillä on konseptitehdas Etelä-Afrikassa, se on siellä missä on Kapkaupungin lentokenttä, niin sillä alueella kiitoradan päässä. Niin heillä on sitten tämmöinen konseptilaitos, jossa tavoitteena on 250 tonnia entisiä elintarvikkeita sisään vuorokaudessa, josta saadaan sitten vuorokaudessa 50 tonnia toukkaa tuorepainona. Ja siitä sitten saadaan 7 tonnia proteiinia, 3 tonnia rasvaa ja 20 tonnia frassia, eli sitä semmoista, missä on hyönteisten kakka ja hyönteisten osat ja kaikki se jämä. Se on erittäin hyvä lannoite, että USA:ssa sitä myydään $20 kilo kukkakaupoissa. Ja sitten se Euroopassa Hollanti on ollut edelläkävijä johtuen regulatorista syistä. Siellä se toiminta on kuitenkin volyymeinä älyttömän pientä ollut ja nyt yritetään sitten tämmöistä kasvuloikkaa. Siellä on yksi näitä edelläkävijöitä Protix, jossa päästiin käymään. He on nyt mennyt kimppaan Bühlerin kanssa, joka on prosessiteknologia ja maataloustekniikan laitteita valmistava yritys. Ja he on sitten tämmöisen yrityksen perustanut, kun Bühler Insect Technologies tuottaa tuotantolaitoksia, laitteita, teknisiä ratkaisuja hyönteiskasvattajille. Ja nyt on sitten Ranskassakin tarjolla lohta, joka on kasvatettu hyönteisillä. Se on julmetun kallista. InnovaFeed on tuottanut sen Hermetian ja sitten Norjassa on Skretting, joka tuottaa myös kalarehu Hermetiasta. Nordlax kasvattaa kalat. Että kyllä alku on, mä en usko, että mikään näistä kannattaa vielä. Sitten tämä tuotteistus, se on edennyt sillä lailla, että esimerkiksi tämä AgriProtein, niin heillä on tämmöinen MagMeal kalajauho. Protix on tuotteistanut tämmöiset alkumunat, eli ne on siis kananmunia, jotka on kanoilta, jotka on sitten ruokittu hyönteisillä. Ja samoin siellä on tämmöinen ystävällinen kalatuotemerkki ja sitten se frassi, eli tämä hyönteisten jätös on sitten kukkamullaksi. Meillä taisi Biolan nyt aloittaa sirkka frassin myynnin. Ja sitten on Insect Ranskassa, joka perusti jauhomatotehdasta, rakentaa ja käynnistelee, niin heillä on sitten öljyä ja proteiinituotetta. Ja odotetaan nopeata kasvua. Eli nyt ollaan tässä kuvassa vähän realistisemmissa kuin siinä näissä odotuskuvissa. Tämä on nyt sitten tehdyt investoinnit. Miljoonia USA-dollareita. Eli kun on, nämä on reaalisia, siis toteutuneita investointeja. Eli tästä 2-3 vuotta eteenpäin niin alkaa tuutista tulla tavaraa ulos. Ja kun katsoo tätä lukua, niin nämä on edelleen älyttömän pieniä. Kasvuprosentit on kovia, mutta se on edelleen pientä maailman mittakaavassa, kun ajatellaan rehuja. Ja se, että onnistuuko tämä kasvuloikka, me ei tiedetä. Mun oli pakko ottaa tuo kuva, se oli niin hieno, tuon InnovaFeedin kotisivulta. Ja, mutta se mahdollisuuksia siellä on silti, koska
voitaisiin ajatella, että saataisiin sitä kannattavuutta, vaikka se olisikin julmetun kallista se tavara, niin erikoistuotteista. Siis rehunvalmistajan painajainenhan on se, että on pieniä tuottajia ja niiltä sitten tulee hyvin epätasalaatuista tavaraa. Rehunvalmistaja vastaa siitä, jos siinä rehussa on joku vika. Ja, mutta jos me saataisiin joku hyvä etu siitä, että laitetaan nyt edes vähän sitä hyönteisjauhoa sinne joukkoon, niin silloin se homma saattaisi alkaa tuntumaan järkevälle. Se, jos silloin se kustannustekijä ei olisi niin suuri ja pienempi tuotantomäärät alkuvaiheessa riittää siitä, että pääsee alkuun. Kun näissä on aina se munakana-ongelma tämmöisissä, että jotta niin kun olisi loppukäyttäjät pitää olla tuote, jotta olisi tuote, niin pitää olla raaka-aineen valmistaja. Kukaan ei valmista raaka-ainetta, jos ei ole sitä, joka sen sillä ostaa. Et se ketju pitää ajaa alas, niin ajaa ylös yhtä aikaa kokonaisuudessaan. No, tässä on nyt yksi mahdollisuus erikoistuotteeksi. Eli varsinkin jauhomadolla, mutta myös muilla hyönteisillä on havaittu semmoista, että ne vähän piiskaa eläinten immuunijärjestelmää. Eli voisi ajatella hyvin niin, että näiden tuotantoeläinten taudin vastustuskyky paranee sillä, että sinne pannaan hyönteisjauho lisää. Kitiini on semmoinen jännittävä aine, siis sehän niiden ulkoinen tukiranka on kitiini ja suolistomikrobit pilkkoo sitä. Siitä valmistetaan ihmisille kitosaania. Eli se on kitosaania myydään muun muassa terveyskaupoissa, alentaa kolesterolia ja alentaa tulehdusta, käytetään ärtyneen suolen oireyhtymän hoidossa. Ja sen lisäksi sitä sitten käytetään monissa eri teknologisissa ratkaisuissa. Mutta sitten sieltä pilkkoutuu muitakin oligomeerejä, jotka on useimmat antimikrobisia. Turun yliopistossa Otto Selenius on tutkinut näitä. Että kitiini itsessään tappoi bakteereja, sekä enterot että sitten hyödylliset laktobasillit ja bifidot, mutta sitten kun hän pilkkoi niitä enzymaattisesti oligomereiksi, niin sitten laktobasillit ja bifidot hyötyi, mutta enterobakteerit kuoli. Kuulostaa ihan hyvältä. Se, että missä määrin ihmisen suolistossa nämä pilkkoutuu, me ei tiedetä. Jännä homma on se, että esimerkiksi nisäkkäillä, niin meillä on makrofagit, joka on yksi valkosoluluokka, niin niissä on kitinaasientsyymi. Ne hajottaa kitiiniä ne valkosolut. No, nyt on sitten havaittu, että esimerkiksi kun tämmöinen kissakala, jota Etelä-USAssa kasvatetaan todella paljon ja Aasiassa myös, niin se on tämä yellow catfish, joo. Ja niin on herkkä sitten tämmöiselle Edwardsella ictaluribakteeri-infektiolle. Varsinkin kylmäveden aikaan ne tuppaa saamaan sen infektio ja kuolla kupsahtelevat sitten. Niin niille laitettiin eri määriä prosenttia, 9, 18 ja 27 painoprosenttia jauhomaton jauhetta, niin kuolleisuus pieneni. Eli kun katsoo täältä sitten, eli kumulatiivinen elonjäämisprosentti, ja täällä on sitten sen bakteeri-infektion se aikajana, niin eniten jäi henkiin niitä, jotka oli saanut eniten jauhomatoa. Ja vähiten jäi henkiin sitten niitä, jotka oli saanut ei yhtään tai vain 9% jauhomatoa. Ja sitten kun verestä mitattiin lysotsyymi, entsyymi, joka siis hajottaa bakteereita siellä kudosnesteissä, niin se oli ihan suoraan sitten verrannollinen sen jauhomaton lisän kanssa. Toinen vastaava esimerkki on siipikarjalta. Tämähän onkin tärkeä, koska että otetaan siipikarja eikä ajatella pelkkää kalaa. Kun tästä miljardista tonnista, mitä maailmassa myydään tuotantoeläinten rehua, niin noin 44% menee siipikarjalle, eli vajaa puolet. Ja kalan osuushan on vain joku 4-5%, eli se on älyttömän pieni verrattuna siipikarjakulutukseen. Niin he laittoivat mustasotiaskärpäs jauhetta rehuun ja se vahvisti broilerin immuunivastetta. Eli nämä broilerit infektoitiin salmonella gallinaarumilla ja sitten
niin kauan kuin, no joo, se infektio tulee sitten perään jo. Eli tässä on nyt heidän T-solujen määrä ei vaikuttanut lepotilassa. Sitten kun niitä T-soluja stimuloitiin semmoisella, joka niin kuin merkkaa infektiota ja panee ne jakautumaan, niin mitä enemmän oli mustahautajaiskärpäs jauhetta, niin sen enemmän ne valkosolut lisääntyi. Ja tässä puhuttiin nyt tämmöisistä lisästä kuin 1-3% siitä rehun määrästä. Ja täällä sitten mitattiin lysotsyymin, eli tämä sama entsyymi, niin se kyky hajottaa bakteeria. Ja sekin parani, kun pistettiin mustahautajaiskärpästä joukkoon. Ja tässä nyt eläimet oli infektoitu, tämä on sama artikkeli tällä Salmonella gallinarumilla. Niin tässä näkyy sitten tämä henkiinjäämisaste. Kontrolleista kuoli puolet ja mitä enemmän oli pantu mustahautajaiskärpästä rehuun, niin sen paremmin ne jäi eloon. Ja tässä on sama sitten ajan funktiolla. Eli jos tulee kipeäksi, niin äkkiä hyönteistä naamariin. Tai jos pelkää tulevansa kipeäksi. No sitten sijoilla ei ole tämmöisiä tautitestejä tehty, mun ymmärtääkseni challenge-testejä. Mutta on kyllä tutkittu vaikutusta suolistomikrobistoon. Ja ilmeisesti jopa sillä mustahautajaiskärpäsrasvalla on edullinen vaikutus. Siellä on 40% lauritiinihappoa ja se itse asiassa hävittää jo enterobakteereita suolistossa. Protix myy sitä sitten pikkupossujen kasvattajille. No tämmöinen 4-8% lisä tätä toukkaa rehuun niin riittää siihen, että nämä hyvät bakteerit, niiden määrä kasvaa ja sitten huonojen bakteerien määrä menee alas. Ja sitten kun katsoo sitä suolistoaineenvaihduntaa, niin tämmöiset lyhytketjuiset rasvahapot ja erityisesti voihappo, niin mitä enemmän niitä on, niin kuin sen parempi aineenvaihdunta siellä on. Ja näitä taas ei haluta sinne. On niiden määrä pienenikin. Ja tulehdusmarkkerit väheni. Ja sitten markkerit, jotka kertoo, että ei ole tulehdusta, niin ne nousi. Eli näyttäisi siltä, että se mahasuolikanavan se este, mikä estää näitä bakteereja pääsemästä imukudokseen ja verenkiertoon, niin se toimii paremmin. Ihmisillä on saatu vähän samanlaisia tuloksia. Nyt vuosi sitten julkaistiin Nature-lehdessä 25 grammaa sirkkaa päivässä, niin paransi ihmisillä tätä suoliston mikrobistoa. Hyönteislanta, se on yksi tämmöinen sivutuote. Sivutuotteita myymällä voidaan parantaa sen toiminnan kannattavuutta, eli otetaan kaikki talteen. Mutta jos tätä hommaa ajetaan niin kuin isommassa mittakaavassa ylös, niin kyllähän siinä on vielä hirveästi työtä. Että lähdetään ihan liikkeelle siitä, että eipä ole paljon jalostettu näitä eläimiä. Nyt Protix on aloittanut sen työn. Optimaaliset rehut hyönteisille on vielä kehittämättä. Samoin optimaaliset prosessit ja koostumukset sille rehulle, joka sisältää hyönteisiä, niin nekin on kehittämättä tai niitä kehitetään. Kaikki nämä asiat täytyy vielä selvittää ja tutkia niitä lisää. Ja tietysti halutaan itseämme mainostaa, eli nyt on Luonnonvarakeskuksen johto tehnyt semmoisen linjanvedon, että hyönteisissä on iso tulevaisuus ja meidän vanha poikaskanala, se on iso rakennus, niin siitä on nyt osa remontoitu tämmöiseksi hyönteislaboratorioksi, Insect Lab, ja siellä on nyt meillä jatkuva tutkimus päällä, meillä on jauhopukki ja mustahautajaiskärpänen siellä, muitakin otetaan ihan mielellään. Meillä tällä hetkellä jätehuoltoratkaisuja tutkitaan. Ja meillä on tuossa sitten olosuhdekaapit sun muut. Kiitoksia. Ja nyt mielellään juttelen sitten teidän kanssanne. Tai siis, joo. Joo. Kysyn tämmöisen hassun kysymyksen, että kun meillä on kaksi pientä koiraa ja ne metästää aina kesällä. Koira ja ne kesällä aina metästää kaikki kärpäset sieltä pihalta.
Joo. Onko se niille koirille terveellistä, että niitä tavallisia kotikärpäsiä syövät? No se on ihan tuurista kiinni, että jos niillä on joku tautimikrobi niillä kärpäsillä, niin sitten ei ole terveellistä, mutta todennäköisesti niin ne on ihan hyvää ruokaa sille koiralle. Eli niitä ei tarvitse kieltää sitten, että kun ne niin, haluaa on, siinä ihan, tietysti, jotka ikkunassa kävelee, ne tavalliset kärpäset. Joo, niillä on siivottomat pöytätavat niillä kotikärpäsillä muskadomestikalla, että sehän niinku tavallaan levittää sylkiä sitten siihen ruoanpintaan ja sitten se odottaa ja sitten se haroo niitä käpälillä näin ja sitten ryöstää sen sulaneen liemen. Ja onhan siinä se, että jos se on nyt on käynyt jossain kakkalajässä, niin se voi kerätä sieltä salmonellan tai jonkun. Et on siinä tämmöinen riski. Mutta ei se kärpänen itsessään ole varmaan millään tavalla riski. Mun kaverin kissat pyydystää kärpäsiä, ne hyppää ja nappaa ne lennosta ja syö. Eikä ne ole koskaan sairastunut. Et mä uskoisin, että ihan ok, mutta ei sitä taata voi. Niin se on niin pieni määrä, mitä siitä mutta tulee kontaminaatiota. Mutta koska sitten vetää sitä määrä, että on minuksia. Joo. Kyllä se koira tietää, mitä se tarvii. Joo, kysykää ihmeessä mitä tahansa, mitä mieleen juolahtaa. No välttämättömät aminohapot, mitä koira ja kissa tarvitsee. Oliko ne nyt arginiini ja tauriini? No kuule, nyt mun täytyy tunnustaa, että nuo on todennäköisesti ihmisille välttämättömiä. Niin, kun miettää, oliko niin, että sirkka sisältää niitä? Mä en tiedä. Okei. Okay. Siis mä en koiran ravitsemusta, kissan ravitsemusta oikeastaan tiedä mitään. Ja se oli nyt yksi semmoinen syy, minkä takia mä sitten kiersin vähän sen, että mä en niistä puhunut mitään, vaan mä keskityin näihin niin kuin tuotantoeläimiin enemmän. Joo. Olikohan niin, että siinä Van Huissin siinä 2017 kirjassa, että siinä voisi olla niistä kenties, kun on ollut vähän vaikea etsiä sitä tietoa. Saattaa olla, siis näitten, siis tämän kotisirkan ja jauhomadon näistä aminohappokoostumuksista on tosi paljon kirjallisuutta olemassa. Että kyllä niitä, sitä dataa on mitattu. Joo. Ja se tieto löytyy, että siis se tieto, mitä mä en löydä, niin on se, että mitä kissa ja koira tarvitsee. Niin. Mutta näiden koostumustaulukot, niin jos annat vaikka sähköpostiosoitteen, niin mä lähetän ne. Joo, kiitos. Joo. Joo, Tiina Kärsö, ProAgria Oulusta. Mä olin itse valmistautunut tähän kysymykseen tavallaan tuossa omassa kommenttipuheenvuorossani, mutta siis koirahan on puhdas lihan syöjä, että koiralle tärkeitä aminohappoja on arginiini, histidiini, isoleusiini, leusiini on siinä oikeastaan niin kuin ne tärkeissä järjestykset tietenkin muutkin, eli lihansyöjälle tyypilliset. Ja käsitykseni mukaan kissoihin en ole niin perehtynyt, mutta mun mielestä kissa on vielä vahvemmin lihansyöjä, eli tässä on varmaan niin kuin semmoinen yksi haaste, että ainakin kun katsoin tuossa, että mitä aminohappoja noin sisältää, niin ehkä enemmän sitten kasvissyöjälle parempaa ravintoa kuin lihansyöjälle, mutta tietenkin pieninä määrinä voi olla hyvä. Joo. Ja mä lähetän ihan mielellään ne taulukot kyllä, jos vaan niin kuin haluatte. Niin. Tämähän on, siis tämä aminohappokoostumushan on aika lailla lajispesifinen ja siihen ei ruokinta hirveästi vaikuta. Joo. Joo. Jos lähetät vaikka minullekin ne taulukot, niin joo, mä voin sitten välittää koko tälle porukalle, joka nyt täällä on, ja sitten tuolla striimin päässä, niin joo, menee tiedoksi. Joo, yksi kommentti, niin nuo hyönteisten syöminen paransi siis suolistoterveyttä, niin kyllähän se on kai huomattavan merkittävä asia, mutta että joku nyt sitten lähtisi hyönteistuottajaksi, niin että voiko sitä käyttää tämmöisenä myyntiargumenttina, niin on sitten jo vähän kauempaa haettu. Mutta kyllä se olisi tärkeää siis sen hinnan nostamiseksi, että jos kalajauho on vertailutuote, ja siellä nyt ei ehkä kovin paljon ole tämän tapaisia funktionaalisia aineksia,
niin olisi ainakin toivoa, että hyönteistuottajat sitten saisivat vähän enemmän lisähintaa, kun heidän tuotteessaan on funktionaalisia suolistoterveyttä parantavia aineksia. Joo, ja näissä artikkeleissa, mitä nyt on julkaistu, niitä ei monta ole, mutta siinä oli nimenomaan korvattu hyönteisellä sitä kalajauhoa, joo, eikä soijaa. Yes. Et nimenomaan kalajauho oli korvattu, ja mä oon ihan samaa ajatellut, että jos nyt pistetään 5% sinne rehuun joukkoon, mikä niin kuin oikeastaan on siis suomalaisen kalan perusoikeus, niin me saataisiin sillä jo 2 miljoonaa kiloa menemään kalarehuun hyönteistä. Ja sillä pääsisi alkuun, ja jos se yhtään niiden suolistoterveyttä ja taudinvastustokykyä kohentaa. Esimerkiksi lohella ei ole siitä tämmöisiä challenge-testejä tehty, mutta jotain on tehty, ja huomattiin, että niillä esimerkiksi myeloperoksidasi aktiivisuus oli korkeampi veressä, joka on siis valkosoluista tämmöinen hapettava entsyymi. Ja kyllä niillä sitten vähemmän on rasvat härskiintyneitä, että se jotenkin sitten tätä niiden antioksidanttisysteemiä myös stimuloi lohikaloilla. Ja et se on semmoinen, mitä pitäisi nimenomaan ajatella, että se onkin tämmöinen boosterirehu. Esimerkiksi lohikalahan sairastuu silloin, kun on lämmin vesi. Monet muut kalat silloin, kun on kylmä vesi. Ja sitten poikasillahan kuolleisuus on korkea. Että voitaisiin ajatella, että tiettyyn elämänvaiheeseen tämmöinen boosterirehu, se saakin silloin maksaa. Mä vielä kysyisin, tuossa kun esittelit näitä isoja eurooppalaisia toimijoita, niin tunnetko tarkemmin heidän sitä tuotantoteknologiaa siellä, kun nythän tässä puhuit siitä muna-kana-ongelmasta, niin sehän tässä nyt tulee, eli toisaalta nämä hyönteistuottajat, hyönteiskasvattajat täällä meidän kotimaassa, kun ne on niin pieniä, niin ne on semmoinen niche-markkina sitten taas, joo, esimerkiksi rehu- ja kasvatusalustojen kehittäjille ja sitten toisaalta teknologiakehittäjille, ja sen takia ne ei ole semmoinen mielenkiintoinen ainakaan isommille yrityksille. Eli tässä tullaan taas siihen, että pitäisi saada ensin niitä volyymeja ylös, että olisi sitten, joo, mielenkiintoinen markkina näille, jotka muun muassa niitä teknologioita ja rehuja kehittää, mutta sitä tuotantovolyymiä on vaikea kasvattaa, kun ei ole sitä teknologiaa, millä sitten saataisiin sitä kasvatusta. Joo. Kyllä mä pelkään, että se on niin, että joka firmalla on se oma teknologia, ja ne on sen patentoinut ja ne varjelee sitä kuin silmäteräänsä. Eli nyt jos haluaa päästä jonkun prodiksen teknologiaan kiinni, niin sitten täytyy rupea heidän alihankkijaksi. Eli se tarkoittaa sitä, että ne rauta- ja systeemit ostetaan sitten sieltä Bitsistä, eli sieltä heidän Bühlerin ja Prodixin yhteisyrityksestä, ja sitten tehdään joku kontrakti, että seuraavat 10 vuotta tehdään heille orjana sitten tätä. Et joku tämmöinen systeemi se yleensä on. Että kyllä ei tämä ole niin kuin, jos tehdään vaikka navetta, niin sitten soitetaan Alfa Lavalille ja otetaan koneet sieltä. Tämä on kaukana siitä vielä.